Hei, hello, Sankok täällä taas, ja tosiaan Moi. tällä kertaa ollaan Moi. Cliffin kanssa vähän Moi. buis-battlettamassa. Kyllä. Ja meillä on oikein hieno ajankohtainen aihe, nimittäin sali, tai siis teema on sali. Kyllä, ja hei, nyt sulla on oikein nikki, koska sä oot vaihtanut sen silleen niinku Hypixelissä. Kyllä, mä oon vaihtanut Hypixelissä tämän nikin tälleen Glyffiin. Ainut huono puolet, että ei oo mitään skiniä, mutta niinku nikki on oikein täällä. Kyllä, mut hei, miten me tehdään, Jimmy? Jos osaat sä tehdä niitä laitteita? Mä no mietin, en todellakaan. Ei, mä mietin, jos kumpikin tekis sellaista, niin tekis tänne laitteita vaan ympäriinsä tänne. Okei, mä heitän eka niinku kvartsipohjan, koska se näyttää ehkä hienoimmalta. Joo, mä tein sellaisen käsipainon tänne aluksi. Okei, joo, pitäisikö meidän tehdä eka semmonen niinku kunnon rajaus, eka semmonen, että se on joku niinku alue, missä se joo, on. Joo, niin, että missä ne on ne sydämet. Joo, no, mitä nää ehdotat? Mä en tiedä, mä teen vaan silleen, mitähän tää saisi hienosti. Elikkä rakenna vaikka vähän kauemmena yksi tänne päin. Rakenna tohon se painonnostoteline. Lähdetään hahmottaa tähän. Silleen siihen vaan. Joo, mä tässä yhden yksittäisen käsipainon tästä. Sä teet tommosen isomman. Niin, mä teen tommosen isompi kokoisin, koska Minecraftissa se on aina jännemmän niin näköistä. Ei kun itse asiassa, hei. Mä voisin tehdä jonkun hahmon tähän. Mä voisin sille pistää, tiiätsä, wool, sille semmonen käsipaino. Joo, en tee tosiaan apinaa tällä kertaa, vaikka kaikki nyt olettaisi, että mä teen apinan, koska apinat on niinku mun vahvuuksia. Ei, mä mietin, että sä voit tehdä, että sillekin voi tehdä käsipainot, tehdä tänne lojumon tavaraa, koska sehän, mikä se sellainen sali on, missä ei ole niinku ainoastaan yhdet tällaiset tavarat. Jep. Elikkä, hei, nyt F5 toimi. Tässä on yksi sellainen massiivinen käsipaino, se on niinkö, katsotaanpa, se on 2 kertaa tämän ukon pituus ainakin, niin, ja ties kuinka monta kertaa tämän tyypin leveys, niin ihan kepiästi tollasenkin nostaa, ei mitään ongelmaa. Sitten sellainen tietysti tosi buff jätkä osata tehdä, se on tosi niinkö treenannut jätkä, mutta mä en tiedä, miten sitä pystyy tekemään tässä niin, ajassa. Se voi olla vähän vaikea, mä yritän tosiaan hahmotella omaa skiniäni tässä, jos ei haittaa, koska mä en tosiaan osaa muuten järkevästi rakentaa, elikkä... Menee se nyt pois, Venä. 2, 3, eli 4. Tähän tulee 4 korkea. Tästä voi tulla ihan järkevän näköinenkin, kun on joku malli, mistä rakentaa. Joo, mä kokeilin, että jos mä saisin penkkiä tehtyä tänne. Siis tää penkkiä, siis penkin nos... Mikä penki? Ei, siis se penkki. Se on penkki. Niin, penkki. Et sä voi nimetä sitä oikein muuta. Mä ajattelin siis, että sä teet semmosen niinku tosta painosta, mut niinku... Se käy ihan oivasti noinkin. Sit wool, me tarvitaan vielä mustaa. Tää on kyllä punaista. Niin mielenkiintoinen, tällainen jännä aihe. Katsotaan, mitä tästä tulee. Niin, tässä voi mennä jonkun aikaa, kun tän saa rakennettua. Jep. Ehkä mä lähdin tekemään vähän liian massiivista. Pikkuvikoja, hei. Meillä on tässä 4 minuuttia aikaa. Pikkuvikoja. Mistä rakennetaan hieno skinni, niin voitetaan vielä tää koko skabani. Kyllä, sellainen helppo voitto. Easy win, kyllä, ei todellakaan tule helppo voitto. No ei, mä ite en ollut huono rakentamassa puilpatlessa mitään, mutta niinkö. No et kuule oo ainoa, Cliffi, et ole ainoa. Oi. Miten? Fence, millähän fence näyttäis tässä, niin silloin mistä on kiinni. Sininen, sit tulee kädetkin siihen. Tää menee tiukille, että mä saan tän mun skinini aikaa. Ja tää ei todellakaan näyttää mun skiniltä, mut pikkuvikoja, hei. Tää tulee näyttää aika mielenkiintoiselta, sanotaan näin. Tästä tulee ihan hieno, jos mä tosiaan saan tän aikaa, mutta mä epäilen, että tää voi mennä vähän tiukille. Tää todennäköisesti meneekin aika tiukille, katsotaan. Näet sä tän mun massiivisen kokoisen rakennelma? Mä näen, se näyttää vähän jotenkin niinkö karkilta, jossa on eri värejä, eri makuja. Joo, mä nyt koitan saada tähän kädet vielä aikaan, niin... Sitten voisi näyttää ihan OK-ltakin vielä. Joo. Rakentaisi jo näin. Ja sitten tohon kiinni. Sittenhän pitäisi saada kädet aikaa. Elikkä... Joo. No okei, ehkä mä teen tästä materiaalista kädet. Tosta. Näin. Tälle tulee kunnon muskelihabat, hei. No niin, hyvä. Sehän kuuluu asia. Mikä se sellainen sali on, jossa ukot on kovin treenannen näkös? Haluatko tulla rakentamaan tälle painoa? Paino, okei, ja käsille. Joo, Venä, mä rakennan just viimeistä kättä, niin sä voit tehdä sille jonkun painon siihen. No, kokeillaan, mutta mitä sä saa aikaiseksi? Okei, joo. Meillä on vähän jäätävän näköinen. 2 minuuttia aikaa, mutta katsotaan, miten me ehitään. Kyllä tässä vielä ehkä kerkeä, mutta pitää tehdä pääkin äkkiä, niin
Joo. Siinä se viimeisetkin ajat menee. Hetkinen, mä keksin tehdä sellaista painotta, siis tällaista niinkö, missä on ne tanko ja sitten tangon päässä on ne painot. Joo, se on aina aina niinku jotakin erilaista näihin systeemeihin täällä. Joo. Katsotaan, että sellainen pieni sika sinne vielä tellostelle. Noi, sitten tälle pitäisi saada pää vielä aikaa. Pää on mun mielestä kolme, ei. Ne, miten tähän saa, okei, se on 1, 2, mä en osaa laskea, minkä värinen mulla on pää. Se tulee no idea. Mun pää on nyt valkoinen. Kyllä. Näin. Takapäin tää näyttää vähän huonolta, koska toi leuka tulee olemaan huonosti, mut... No, pikkuvikoja. Pikkuvikoja, hei. Pikkuvikoja. Kyllä, pikkuvikoja. Näin. Tää alkaa näyttää jo pikkuhiljaa joltakin, No meillä on 1,5 minuuttia aikaa, et ei silleen niinku mikään kiire. Ei mikään kiire. Näin. Sit mustaa villaa tulee sen suu. Vähän rautaa, niin saa sellainen niin rautainen tunnelma tänne, että tässä niin on jotakin painoa. Noi. Ja sit sille tulee ihan Black Woolista silmät. Tää voi olla hyvin jännän näköinen. Tää voi olla hyvin erikoisen näköinen, joo. Katsotaan. Toi pää näyttää kyllä vähän kieltämättä ohuelta. Pakko lisätä tännekin vielä. Se näyttää jo kieltämättä. Nää painot on eri pituisia. Oh god. Ei, no pikku hei. Ei mitään väliä, vaikka tää näyttää hullulta, koska se nyt on minen stailia. Meillä on 44 sekkaa aikaa. Ei, kyllä me tästä hyvin jotakin ehitää saamaan aikaiseksi. Joo, tää mun pääkin alkaa muodostua, kun tekee vähän isomman kokosen, niin... Jep. Tähän tarvii jonkun intensiivisen musiikin. 30 sekuntia. Noni, toi pää näyttää silti ihan jees. Okei, tarvitsä jotain jeesiä vielä. Se pitäisi olla aika lailla valmis. Jotkin tähän pistää vielä toinen fensi silleen niinku näin. Joo. Nyt pistää siihen toinen semmonen kerros. Et se on vähän paksumpi toi. Joo. Noi. Sit ylimääräiset pois. Noniin. Oi, se näyttää jotenkuten joltakin. Ja kato näitä telineitä. Nää on pikkusen pienen kokoisia. Ja sit toi ukko on tommonen ihan massiivinen. Ukko on kauhean massiivinen. Niinkö telineet on hirveen pikkusen. Ja sillon hame. Sillon, toi on oikeesti hame. Hame. Why you do this? Oh, ja noniin, nyt päästäisiin itse hauskin paljon arvostelemiseen. No, tää on aika sinänsä siistin näköinen. Okei. Mä annan ok. On siis. No. Tää on sinänsä hieno, mutta tää niinku on kopioinut noita samoja vaan ihan liikaa. Joo. XD ja... Super poop. Okei. Okei. Mä voten rehellisesti super poopin. Mä käännän super poopin täällä. Tää ei oo kyllä... Ei. Se ei oo Jimmyä nähnykkä. Tässä on jonkinnäköistä yritystä. Mä en... Good. Mä annan good. Okei, mä käännän good. Se oli vähän sillä välillä, ok tai good. Mutta oli tää vähän parempi kuin se toinen. No niin, nyt on meidän massiivinen jätkä. Kyllä. Uskallan mä katsoa, mitä Woolia on ukkolan kädessä. Joku antaa ok meille. Mä haluan antaa meille legendary. Tossa on noin, me ei voida antaa itsellemme valitettavasti. Ei niin, ei voi oikein, muuten mä tosin kaikista parhaa arvosana. Hei, onko tää itse salirakennus, katsotaan. Tää on jäänyt vähän vajaa. Tää on ihan hyvin vaan, mä annan ok. Tää on aika keskeneräisen näköinen. Sillä on mennyt aika siihen, kun se on saanut ton talon rakennettua. Joo, no siinä kun jätkällä suussa, come on, one, two, three. No hei, tää on mun mielestä good. Tässä mitä se sanoo? Se sanoo, että nyt on niin 1, 2, 3, come on. Mä annan goodin. Toi ukko, tai siis toi ukko tyyli, mitä se on rakentanut noi hahmot, niin on ollut sinänsä aika hieno. Joo, tää... Tääkin ansaitsee goodi. Tää on just semmonen, tää on kunnon voimistelu. Tää on niinku voimistelu, tasemmin niin joo. Niinkö... Se oli vähän, no okei, okay. Mä annoin sille goodin, koska meni jo. Muun muassa oli siinä väliin. Niin se teki vähän niinku sinänsä väärän aiheen, mut niinku... Siinä joku nostaa täysin väärin painoa. Okay. Joku nostaa täysin väärin painoa. Toi oli kyllä upea painoa sitä. Ei selällä. Annan tähän kanssa ok. Mä annan good täällä ihan. Mä annan siinä välillä. No niinku, sinänsä noin niinku painot oli silleen perus, mutta toi ukko oli sinänsä ihan ok. Joo. Tässä on jätkä, joka on ihan ok, toinen jolla ei ole jalkoja. Mä annan poopin. Mä annan goodin. Noi sinänsä, toi oli hauska, mutta se ei ole ehkä niin hieno kuin noi edelliset. Tää on ihan ok. Mä annan ok tälleen joo. Täällä on ihan hieno, että ukot matoilee ja sit tuolla ne kätet. Niin, täällä oli se idea oikee. Hei, me oltiin toisia! Me oltiin toisia, eikä se kovin iso ero ollut ensimmäiseen. Ei siinä ollut kuin niinku 8 pistettä. Ei oo kovin iso ero. Se on niinku yksi sellainen tyyppi, missä kantas niinku enemmän pisteitä. Meillä meni ihmeen hyvin loppujen lopuksi. Ihmeen hyvin. On, ja mun mielestä tuo, mikä voitti, oli oikeesti ehkä hienoa muista. Se oli hienoa. Tuli nähtyä, mutta ei siis välillä käy näinkin. Mä voisin varmaan lopetella meille. Joo, lopettele ihmeestä tää. Tosiaan, kiitoksia teille kaikille, että katsotte tämän videon. Jos te piditte, niin jättekää sitä tykkäystä ja kommentoikaa teillä jotakin sanottavaa, kommentoitavaa.
tai mitään muuta vastaavaa. Ja tota, vielä sitten tuosta tehneet, niin käykää Kokin kanava tsekkaamassa. Linkki tietenkin löytyy tästä todennäköisesti tästä videon kuvauksesta, jos mä saan tämän videon ajoissa upattua. No ei, kyllä se on siellä, käykää katsoa. Mä saan jotkut bootsit tosta. Ja tosiaan käykää tsekkaan Klyffikin, jos ette vielä tsekannut sitä. Ja me tosiaan nähdään sitten ensi videon parissa, ja se olisi sitten vaan moi moi. Moro.